Morjesta. Tänään kytketään tämmönen Helteki balansointikortti LTO-kennoille 6S. Täällä nyt näkyykin mikä tää on. Active balanseri. Näköjään. 5 amperi. 6S. Eli juuri niin kuin meillä tässä on. Joo, eli tänään kytkettäis tämä noille ja mä oon balansoinut nuo kennot viimeksi 3 vuotta sitten. Eli siellä on varmaan jonkun verran heittoa, niin me tällä nähdään mukavasti, että minkä verran siellä on sitä heittoa loppujen lopuksi. Onko tää muuten 3D-tulostettu? On muuten, tää kotelo. 3D-tulostettu. On. Ihan selkeästi on. Joo. Mielenkiintoista. Mä pistän tästä linkin tonne video alle descriptioniin. Tämä on paras tämmönen halpa balansointikortti, minkä saa ylipäätään. Ja tässä on vielä tää näyttö, niin on tosi halpa, 40 € vaan. Ei oo yhtään paha hintainen. No katsotaan nyt, miten tää mun setti tänne on kasattu. Eli mulla on täällä miinus, tuolla on plussa. Eli tässä näkyy näitä merkintöjä. Tuo P miinus tuossa. Se tarkoittaa akun tai tämän paketin kennosarjan miinusta. Eli tuota. Sitten tuo P6 plussa. Me näytän meidän plussaa täällä. Ja sitten nuo vaan kytketään kaikki loput tohon välille. Tuossa niinku oikeassa järjestyksessä. Eli siis käytännössä tuo P miinus tulee tähän. P1 plussa tulee tänne. Sitten P2 plussa, niin se on sitten täällä. P3 plussa, se on tuolla. P4 plussa on täällä. Sitten P5 plussa, se tulee tonne. Sitten 6 tulee tänne. Noin yksinkertainen homma. Ja tosiaan se voi kytkeä suoraan tähän meidän yhdistyspalaavaan. Eikä te suoraan sinne tänne kytkee. Sehän on yhdisty nämä molemmat tosta noin, niin tähän vaan tähän alumiiniin suoraan. Tässä on tosiaan tää meidän johtosarja tänne. Olen tänne tehnyt vähän jatkoa. Ja sitten mä hypytän vielä sitten nuo kennot tuolta yhteen tuolta loppujen lopuksi. Mutta sitä ei kannattaisi tehdä täytyvillä. Älkää tehkö näin. Koska jos joku kenno hajoaa, niin se äkkiä polttaa tämmösen sitten tuolta hajalle. Tuon tämmösen välihyppy, tämmösen ohkasen johon sitä niin. No tää on niinku tämmösen balansointia, väliaikaista balansointia varten vaan tää mun haarniska. Harnes. Joo, tässä näin. Niin. Mut joo, laitetaan tämä tonne ja katsotaan mitä tuo näyttää. Ja tämän pitää siis kytkeä ennen kun kytkee ton näytön tai ton balansointikortin kiinni. Eli ei missään nimessä saa kytkeä silloin kun tää johto on tuolla kiinni. Ei missään nimessä, kärvähtää heti. Joo, eli me otan kytkeä täältä ekana. Se on ilmeisesti tämä musta, mä voisin ainakin olettaa, mutta tarkistaa nyt täältä vielä. Tuleeko se tähän näin? Joo, eli se on tämä musta täällä. Eikä tuossa järjestyksessä kytketään. Joo. Laitetaan tuo vaikka tonne vähän kauemmaksi. Mulla piti olla tähän uusia pultteja. No, mä en tiedä minne ne on hävinnyt. En löytänyt mistään. No joo, eli tää meidän eka, eli musta, oli siis tänne miinukseen. Noin.
Se on kiva. Sitten seuraavana vähän meinaa tulla. Seuraavana tuli tämä keltainen. Se tulee sitten tänne. Elikkä ekaan kennon plussaa. Eikä täällä on miinus, niin tossa on plus, eli tähän. Voi sen tohonkin laittaa jos haluaa, mutta eli nämä tuli täältä. Noin. Sitten otetaan täältä seuraava. Se olisi sitten tämä valkoinen täällä. Ja tää valkoinen tulee sitten siis tähän. Noin. Sitten seuraava olisi täällä sininen. Vai mikä tää nyt on? Elikkä se tulee sitten tänne. Noin. Ja mitäs meillä on täältä seuraavana luvassa? No täällä meillä on sitten vihreä. Eli vihreä tulee sitten tänne. No. Sitten meillä olisi luvassa seuraavaksi toinen keltainen nähtävästi. Eli tuo. Eli tämä tästä. Ja se tulee sitten tonne.
tuolla lailla. Sitten meillä on täällä viimeinen enää kytkemättä, eli vielä punainen. Ja se tulee tietenkin tähän sitten. No ja se olisi kytketty sitten. Mutta mä nyt kytken nämä mun tulipaloriskit tänne vielä. Älä tee näin. No joo, nyt olisi johot paikallaan. Ja sitten tää pitäisi uskaltaa kytkeä sitten vaan. Katsotaan. Ehkä räjähtää, ehkä ei. Toivotaan, että ei. Ja täällä me nähdään jännitteet heti, että no eipä tänne juurikaan ole tullut heittoa näköjään niinku. Miettii, onko tää nyt 3 vuotta seisut nää akut tähän näin, niin heitto ei käytännössä ollenkaan. Heti tuo alkaa vähän niinku balansoimaan näköjään. Eikä täällä on nyt niin kuin 0,06 volttia tai jotakin. 0,07 volttia. Tää ei ole niinku juuri mitään eroa. Tää ei näihin juuri tuu heittoja näköjään näihin kennoihin, vaikka nää kuinka kauan täällä seisoskeleekin. Katsotaan ne vielä lähemmin. Tästä näkyy nämä mun patenttijohot, mitkä on rinnan näiden johtojen kanssa. Ne on vähän paksummat, mutta saisi olla huomattavasti paksummatkin vielä, että olisi niinku turvallinen. Mut joo, siinä näkyy ne jännitteet. Saa nähdä miten kauan menee, että näyttää samaa. Vai miten tarkasti näistä tonne ylipäätään tulee sitten. En oo kattonut yhtään, että mikä tarkkuus tällä sitten on. Tästä vissiin sammuu. Joo. Antaa olla tässä, katsotaan mitä tuo tekee. Mut joo. Teitä varmaan kiinnostaa, että miltä ne hajonneet kennot näyttää, niin käydään kattoo niitä vielä. No niin, tässä meillä on 2 kennoa. Toinen on ehjä ja toinen on epäkuntoinen. Kumpi on kumpi? Veikkauksia. Joo, eli joo. Semmoset kennot. Ne näyttää aika samoilta, mutta me tästä nyt nähtiin jo, että täältä on venttiili tuolta alta vuotanut nestettä ulos. Niin kuin tässäkin näkyy tuommoista harmata tai tuommoista jotain kuivunutta nestettä, tuommoista vähän niin kuin ehkä rusehtavaa, en tiedä. Ja se on aina tosiaan tällä plussapuolella, mistä se niinku alkaa vuotamaan nestettä. Ja kun me kuunnellaan näitä, täällä höyskyy neste sisällä. Toivottavasti kuulitte. Entäs tää toinen? Tää on täysin kiinteä. Täällä ei ole mitään niinku sisällä. Mitään nestettä. Eikä siitä me tiedä, että tässä on jotain vikaa tossa kennossa. No mut kokeillaan vielä huvikseen tällä meidän testerillä, että mitä nää antaa. Näitä pitäisi tulla näistä joku 60-70 ampeeria pihalle. No katsotaan mitä sitä tulee. Tämä siis on nyt eka se ehjäkenno. Tökätään tonne. Mä tuolta ruuvasin joo, eikä se pitäisi lähteä suoraan
tyhjentää tuota kennoa. Mä kytken tämän täältä. Sieltä tulee 60. Tämä siis oli se ehjä. Ja katsotaan sitten seuraavaksi tää toinen. Eli tämä oli siis se viallinen. Voi, tuliko sisu katsomaan? Voi. Kyllä. Eli laitetaan se tänne. Ja mitäs täältä lähtee? No, lähestulkoon saman verran. Ihan pikkasen vähemmän. Aika lailla 50. Mutta tähän vaikuttaa, kun tää koluttaa jotenkin, tai niinku tekee tämmösiä ihmeen juttuja, niin tää niinku toimii paremmin. Se alkaa laskemaan, kato, pikkuhiljaa. Elikkä täällä on niinku joku vika. Mä veikkaan, että tää vuotaminen, se johtuu siitä tärinästä, että se on se aiheuttanut. Eli se on se hölskyntä, mistä selviää se, että mikä kenno on hyvä ja mikä on huono. Ja kun näitä muttereita kiristelee, niin kannattaa ehdottomasti ottaa huomioon tuo 7 Nm. Eli se on niinku tuo mieluiten maksimivääntömomentti, mihinkä nämä laittaa. Nämä mutterit sitten. Ja se on niin kuin, sen saa tämmöiselläkin liian kireää, ihan minimaisella räikällä. Se kannattaa ottaa huomioon, koska jos nämä ylikiristää, niin nämä alkaa suoraan vuotamaan nämä venttiilit täältä, eli nämä. Ne alkaa suoraan vuotamaan nestettä pihalle. Ei nyt ihan heti, mutta niin kuin tosi nopeasti. Ja tämä on yleisin syy, minkä takia tämmönen kenno hajoaa. Eli näitä vaan ylikiristetään, näitä muttereita sitten. Tässä on typerä tää. Siis typerä rakenne tässä näin, että jos tämän ylikiristää, niin tuo venttiili aukeaa. Eli siis käytännössä, jos lotina kuuluu, eikä ole mitään vuotamisen merkkejä, niin tämmönen kenno on aika varmastikin ehjä. Jos venttiili on vuotanut ja on kuiva kenno, niin sitten se on hajalla. Ja yleensä nämä sitten näyttää, tai se, että tämä kenno tästä luultavasti tyhjenee pikkuhiljaa, että tämähän näytti hyvää jännittä vielä, mutta tämä voi näyttää viikon päästä jo, tai niin kuin olla tyhjä jo, en tiedä, saa nähdä sitten. No niin, 3 tuntia mennyt. Katsotaan tilannetta. 13,44, eli vähän on tyhjentynyt nämä kennot tästä, mutta tosi vähän, koska tämä on aktiivi. Tämä balanseri. Eli tämä siis siirtää niin täyemmästä kennosta tyhjemmälle sitä virtaa. Eli jos olisi passiivi, niin se tekisi vaan sen, että se tyhjää sitä kennoa, missä on enemmän jännitettä, korkeampi jännite. Mut kun on aktiivi, niin se siirtää sitä jännitettä. Siitä, mistä on korkeampi, niin sitä, missä on matalampi jännite. Eli se on tosi hyvä. Eli tämä ei käytännössä hirveästi syö virtaa, kun vertaa semmoiseen passiiviseen balansointikorttiin, mitä mä oon ennen käyttänyt. Ja tämän yksilön pitäisi uskaltaa jättää tänne niin kuin ihan niin kauaksi aikaa kuin jättää vaan, että sen ei pitäisi nyt palaamaan tai mitään, mutta mä oon itse aina ottanut nämä pois päältä tai niin kuin nypännyt johon tosta vaan irti. Ihan vaan varmuuden vuoksi, koska näitä on syttynyt palaamaan, mä oon nähnyt kuvia, niin, tai ainakin kärvähtänyt justiin kun on pisempään käytössä. Mutta tämä tosiaan on paras tällainen mun mielestä, minkä tällä hetkellä saa tähän hintaan. 40 € ei ole yhtään niin kuin paha hinta tämmöistä näytöllisestä. Ja kyllä siellä selvästi balansointia nyt tapahtuu, koska tällähän oli se 0,06 ja tällä oli heittoa ja nyt on 0,04544 tai jotain semmoista. Joo, kyllä sitä balansointia tapahtuu koko ajan. Joo, hyvältä vaikuttaa. Mulla on tämmöisiä aktiivisiakin ollut testissä aikaisemmin, mutta mä en ole oikein tykännyt niistä. Koska ne on kuumentunut ja kaikkea ihmeellistä, mutta tämä ei ainakaan yhtään lämmennyt. Tämä vaikuttaa kyllä hyvältä.
Mut joo, eipä tällä kertaa tää enempää. Tämmönen oli tää balansointikortin asennus ja tuntuu hyvin pelittävänä. No joo, vielä tämmönen pikku kuormitustesti tähän loppuun. Kyllähän sitä poveria tulee. Mitäs jännitteet? Ihan hyviltä näyttää. Joo. Semmonen pikainen testi. Joo. Hyvin tuntuis pelittävän tämä balansointikortti. Ei mitään ongelmaa. Ja ei ainakaan johot tuolta mun patenttijuhot kärvähtänyt heti. Joo, eipä tällä kertaa tää enempää. Morjens.